Moi, mä oon Männikön Sanna ja vastaan Intossa viestinnästä ja markkinoinnista. Mä oon modernisti nyt, niin kuin voi olla, niin omalla parvekkeella, eli tämä kertoo tästä etätyömahdollisuudesta. Täällä seurana Lunni, joka on kuvattu tuolla Pohjois-Norjassa. Mitäpä mä teen Intossa? No, muun muassa näitä videoita. Mä oon nyt tänä vuonna esitellyt lähes kaikki kollegat jo, viimeisenä varmaan suunnilleen viimeisenä itsevuorossa. Tämä on yksi mun mielestä tärkeä osa Inton työtä, että me tuodaan itseämme esille tekijöinä, koska meillä on hyvin monipuolista osaamista ja ihmiset tekee kaikenlaista, niin vähän ollaan esitelty itseämme sitten videoina. Mutta se, mitä mä teen seinäjokelaisten yritysten eteen, on se, että mä kerron heidän tarinoitaan ja kannustan aina kollegoitakin ottamaan esille, jos yritykset on tehnyt jotain, eikä se tarvitse olla niin kovin erikoistakaan, mitä tahansa, jotakin, joka on mainitsemisen arvosta, niin on kiva kertoa niitä tarinoita. Ja sitten se ehkä kaikkein niin kuin merkityksellisin työ voi olla se, että yritetään saada uusia yrityksiä, uusia ihmisiä muuttamaan Seinäjoelle. Sehän ainakin taloudellisesti vaikuttaa sitten monien elämään. No, mä oon mielestäni hyvä multitaskaaja. Mulla on monta rautaa tulessa. Sitten mä oon hyvä olemaan nopea. Tätä ehkä käytti joku muukin kollegoista jo. Mutta välillä mä oon niinkin nopea, että mä oon tehnyt jonkun asian niin äkkiä, että mä en ole kerinyt ehkä ajattelemaan sitä ihan kunnolla. No, se ei ole sitten välttämättä niin kuin ihan etu, mutta näin tulee tehtyä. No, mä innostun eniten ja tässä työssä just näiden yrittäjien tarinoista. Siitä, että Seinäjoki on Suomen paras paikka yrittää ja että me voidaan kertoa se ja yrittäjät itse kertovat sitä tarinaa. Se on aivan upeaa.